Tervetuloa legendaarisen Twitter-tuokion pariin tänne U-studion kuumille lauteille. Kysymyksiä on tullut ihan mieletön kasa, mutta kyllä tässä alkaa jo vähän huomaamaan kysymysten laadusta ja määrästä, että IFK, Jokerit ja Kärpät on pudonnut määrästä siinä mielessä, ei ole ihan niin isoa pinollista kysymyksiä laadusta sikäli, että ei tule ihan niin paljon suoraa vittuilua meille kahdelle, mikä tietenkin on aina harmi, että ei ihmiset pääse purkamaan omaa, sanotaanko, heikkoa esitystä meihin, mutta sehän on vaan meidän tehtävä vastata silloinkin kysymyksiä, me ei niitäkään väistellä. Mutta mennään itse asiaan, sieltä on tullut mukavia playoff-kysymyksiä tietenkin, niin kuin tähän aikaan kuuluu kaudesta. Pasi Huhtala kysyy, miksei kauden loppu vedä halleja täyteen? Porissakin olevina on jonkunlainen huuma, mutta viimeiset matsit 4400-5000 katsojaa. Se on itse asiassa se on erittäin hyvä kysymys ja se, että on näennäishuumaa. Raumallakin vedetään kaupungin isoihin rakennuksiin, vedetään Rauman lukon lippua ja tehdään kaiken maailman panderolla ja muuta, että huumaa on. Näkyy katukuvassa, että on playoffit täällä meidän kylässä, mutta miten se katukuvan huuma ei siirry sinne jäähalliin täytenä yleisömäärään? Se on mulle siis tällä hetkellä ihan täys mysteeri. Onko se sullekin? On se mysteeri, mulla siihen varsinaista vastausta. Mulla tietysti pitää pikkusen tutkia, että miten näillä kyseisillä paikkakunnilla se tilanne on ollut takavuosina. Että se voi olla, että siellä pienellä paikkakunnalla on se 1000 liikkuva yleisö ja sitten kun se pitää todella kausikorttilaistenkin ostaa se lippu tuonne playereihin, niin tämä saattaa selittää siellä, mutta kyllä mä olen tässä vähän kysymysmerkkinä. Ja ylipäätään se, että on se aika, kyllä se on kova hinta esimerkiksi kuin 25 euron lippu. Okei, mä en ala kitisemään lippuhinnoista, koska ne ei kuitenkaan 155 euroa, mutta kyllä se jotain kuitenkin on, että joltain nuorelta, jos vaikka heittää lukiorepun sivuun koulupäivän jälkeen ja lähtee sitten tallustamaan hallille, niin kuinka monelta junnulta löytyy se 25 euroa taskusta sitä heittää, niin kuin siihen, heittää siihen jääkiekko-otteluun, niin ei niitä nyt ihan jokaisella kuitenkaan pitkin Poria ja Raumaa ja Jyväskyliä ja Tampereita ole. Ja mä ymmärrän sen ihan täysin. Ei mullakaan ollut junnuna siihen varaa. Mä olisin mennyt pyytämään 200 markan vekseliä, faija tai muut sitä, niin olisi varmaan tullut selkää aikaisemmin kuin se raha. Elikkä oliko se Ville Nieminen, kun viittasi tähän, että 25 euroa on aika kova hinta? Nieminen oli yllättynyt ja pettynyt siitä, että hallit ei ole täynnä ja viittasi myös siihen, että onhan tämä nyt aika pirun kallista. Miettii vaikka Nemokin, kun veisi koko perheensä katsomaan ottelua, niin kyllä se olisi aika pitkä siivu siihen vielä makkarat, kokikset ja lihapiirakat päälle, niin se on helposti 150-200 reissu. Seppänen eteenpäin. Eteenpäin. Lord Stanley kysyy, legendaarinen Lord Stanley. Miten näemme Pekka Virran menestysmahdollisuudet Porissa Hurmoksen jälkeen? Riittääkö kärsivällisyys? Tämä on hurjan hyvä kysymys ja tähän me varmaan palataan sitten syksyllä meidän liikaa. Eikö nyt meidän tehtävä vastata nyt? Kyllä. Että siis tässähän on monessa muun muassa se, että Virran pelikirja perustuu kiekkokontrolliin ja kuinka se sitten sopii sinne porilaisten jääkiekkomakuun. Mä pidän tätä todella isona kysymyksenä, että mitä jääkiekkoa Pekka Virta lähtee sinne valmentamaan. Ja ei tämä suoraan sanoen helppo paikka ole hänelle. Mutta taas toisaalta jotenkin tällä hetkellä tuntuu, että Pekka Virta huokuu sellaista itseluottamusta valmentajana ja analyytikkona ja studioasiantuntijana, mitä mä en koskaan oikeastaan aikaisemmin häneltä nähnyt, että hän on niin asiansa ytimessä, joten mä en epäile hetkeäkään, etteikö Pekka Virta löytäisi Ässien pelaajamateriaalista sellaista pelitapaa itsellä, jolla hän pystyy tuomaan sen saman jääkiekon. Mä en sano sitä sama niin kuin ulkoasuna, sama jääkiekko, vaan sama menestys, mikä oli Kuopiossa. Mä en epäile hetkeäkään, etteikö Pekka Virta saa Ässien voittamaan, etteikö Ässät ole tulevaisuudessa varma kotiedun joukkue playoffeihin. No okei, Antti Ranta nyt lähtee sieltä pois, todennäköisesti lähtee vielä suoraan NHL, mutta mun mielestä Pekka Virta on tällä hetkellä semmoisessa itseluottamuszonessa tämän rikastuttavan Urho TV-kommentointinsa jälkeen, että hän on valmis hyppäämään haasteelliseen paikkaan mukaan. Joo, mä nostan sitä keskustelun Virran rinnalle myös sitten tietysti Mika Toivolan, että tässä on tapahtunut se merkillinen keikkaus, että pelit meni huonosti, siellä varmaan raakattiin jo nimiä yli, että nämä ja nämä heitetään pois ja niiden tilalle tarvitaan uusia pelaajia, niin tämän yhtälön kanssa tasapainottelu nyt sitten, että pysytäänkö siinä, että todettiin, että noita ja noita ei kelpuuteta, niin. Vai onko tämä joukkueen tuoma apu nostanut kaikki yksilöt semmoiselle tasolle, että jopa niin kuin fanien silmissä olisi outoa, että heitetäänkin nyt toi hyvä kevään toi ja toi pelaaja pois, niin tämä vaatii nyt kovaa ammattitaitoa Toivolalta ja Virralta. Virta käsitelty, mennään eteenpäin. Mikko kysyy, oikeastaan ilmoittaa, vetäkää yhteen liigakarsinta, eli Ilves voitti
Jukurit ottelu voitoin 4-1, aika selkeä kuitenkin. Mulla ei ollut aikaa paneutua tähän ottelusarjaan, mä keskityin playoffeihin. Oliko sulla? Oli. Mä siis näin, että siis 4-1 ei tuloksena kuvaa ihan täydellisesti sitä tasoero. Se tasoero tuntuu, että se pienenee ja pienenee vuosi vuodelta. Että pelillinen ero oli hyvin pieni. Sitten pikkusen, mä voin jossain kohtaa tätä eritellä, nyt ei aika riitä siihen tarkkaan. Totta kai riittää. Järjestelmä pikkusen tukee edelleen sitä SM-liigan joukkuetta, että ne saa aloittaa kotona. Erotuomarijutut on pikkusen kallellaan sinne SM-liigan puolelle. Kurinpito on ikään kuin SM-liigan käsissä. Sitten siellä ottaa roolia järjestelmän miehet otteluvalvojina näin. Niin tämä on nyt sitten, aikoinaan Tamminen ei ole turhaan jauhanut tästä, että kun se pelillinen ero on todella pieni tällä hetkellä, niin sitten nämä muljauttaa ja katkaisee sen kamelin selän, että järjestelmä on vähän puolua. Oli muuten hienoa nähdä esimerkiksi Hakametsän yleisömäärät. Ei tässä viimeisimmässä, vaan aikaisemmissa liigakansainvälisissä peleissä oli tosi kunnioitettavia yleisömääriä, puhumattakaan siitä, että Mikkelissä on tietenkin tupa täynnä. Joo, nopea kommentti tuohon, niin tämä puoltaisi sitä, että järjestettäisiin se kunnon sarja, että kaksi viimeistä SM-liigasta ja 4 vaikka sitten sieltä Mestiksestä, niin kyllä on tuvat täynnä ja kiekkohuuma keväällä käsissä. Mutta se taas vaatii sitten toisaalta, se vaatii 12 joukkueen SM-liigan. No joo, siinä on puolensa, mutta että kyllä tälläkin, että kaksi sieltä, 13-14. Neljää mestisjoukkuetta ei mitenkään voi tuoda pelaamaan SM-liigajoukkuetta kanssa. Molemmat tietää se, että siitä tulee verikylpy. Joo, no se on sillä rajalla. Eteenpäin. Legendaarinen partamies Tapani Kalliokoski kysyy, että itse asiassa sulta, että kuinka monta SM-liigajengiä 14 pelaa mielestäsi meidän peliä? Miten määrittelet ja mikä on läpileikkaus? Puhtaaksi viljeltyä ei yksikään. Mä käytin täällä viime viikolla muistaakseni termiä hybridijääkiekko ja hyvä jääkiekkoystäväni Antti Pennanen vähän ihmetteli sitä termiä ja vaatii, että mä tarkennan sitä, niin mä käytin sitä negatiivisessa mielessä, että kun pelataan ikään kuin siteeksi meidän peliä pystysuuntaan ja tätä, niin mä en tällä hybridillä tarkoittanut, että se on hyvää, koska ainahan peli on hybridi ja siellä on pystysuunnan suorituksia, kiekkokontrollisuorituksia, mutta tällä hetkellä SM-liiga on mielenkiintoisessa tilassa. Ei ole yhtään puhtaaksi viljeltyä meidän pelijoukkuun. Ehkä Jokerit oli lähimpänä sitä noin niin kuin otsikkotasolla, mutta sitten Lämsä ja Valtonen ei osanneet sitä sisältöä kunnolla valmentaa. Pelasko muuten HPK on ajunnut meidän peliä, voittivat SM-kultaa nuorten ajunnan SM-sarjassa. Kuitenkin sun koutsaamat pelaajat hyvin pitkälti sieltä jo muutaman vuoden takaa. Joo. Niin oliko meidän peli kyseessä? Ehdotonta meidän peli, ehkä parasta meidän peli, mutta kiitos siitä ei kuulu minulle, vaan niille pelaajille ja sitten hienolle päävalmentaja Olli Salolle. Mulla on ihan täysin mysteeri se, että miten Olli Salo voi olla jo nyt tollainen valmentaja. Vastahan hän pelasi Heinolan kiekossa hassusti hiukset gelillä pystyy ja näin poispäin. Mua kiinnostaa se. Mä otan jossain vaiheessa Olli Salosta. Nyt Hämeenlinnassa puhutaan hänestä jopa seuraavana liigajoukkueen päävalmentajana. Että kova on noste nuorella miehellä. Kova on noste pienellä suurella miehellä, mutta otetaan Olli Saloa kiinni tarkemmin myöhemmin, koska meillä on molemmilla siihen erilainen katsantokanta sekä pelaajana että valmentajana. Mennään eteenpäin. Julius Kettunen kysyy, että ajatellaan, että Raanta johdattaa ässät mestaruuteen tai edes hopealle kovilla otteillaan. Lähteekö MM-kisoihin? Uskaltaako Jukka Jalonen ottaa kuuman peskan mukaan? Miksipä ei kolmosveskariksi? Ihan mä mielelläni. Eli ei nyt sitten tapahdu tämä kuuluisa sulaminen, mitä mä odottelen tässä. Kyllä Raanta on tällä hetkellä kisakoneessa ja Raanta on sellainen, juuri sellainen luonne, kun Jukka Jalonen tykkää maalivahdeista, jolla ei ole niinku hermokontrolleja tai sellaista niinku ihmeellistä henkilökohtaista manööverisääntökirjaa tai semmoista, kun jollain Eero Kilpeläisellä, jos on jukurittipurkit aamulla väärässä asennossa, niin silloin menee kaikki sisään, asevedot tekee 8 maalia iltaa kohden, mutta Rannalla ei ole mitään tämmöisiä. Ranta on tasapainoinen nuori mies, älykäs, fiksu, terve urheilija. Mä uskon, että Ranta on MM-kisoissa, riippumatta siitä, miten jatkossa SM-liigapeleissä käy. Hyvin lähellä, näin. Panu Kajoksinen kysyi, että viekö Sien ylivoima mielenkiinnon playoff keväästä? Ota nopeasti kiinni. Onko liian ylivoimasta? No ei se vie, kun Jyppihän jyrää Sien yli tuossa kohtapuolella. Arne Puisto kysyi, että KHL toivoo suomalaista joukkuetta sarjaansa. Pitäisikö jonkun SM-liigajoukkueen siirtyä KHL:ään? Jos pitäisi, niin minkä joukkueen ja miksi? Hyvä kysymys. Joo, mutta ei mun mielestä suomalaisen jääkiekkoilun näkökulmasta, niin en mä tiedä, ei suomalainen jääkiekkoilu sitten mitenkään ihmeellisemmin hyödy, että täältä lähetetään. Sitten eka vastaus, että ei pitäisi, ja sitten jos joku lähtee, niin eikö se Harkimo voisi lähteä rahan perässä sinne perätuhdolta ohjailemaan? Nyt kun Kekäläinenkin on häipynyt, niin menkö Jokerit sitten, jos menee? Tämä on vähän huumorilla. Mulla on vaikea sanoa tähän, koska
sillä jos yksi henkilö sattuu päättämään, että okei, Gazprom ottaakin nyt nämä fyrkät pois tästä jääkiekosta, me ei enää tykätä jääkiekosta, me tykätään kuviokellunasta, niin silloin loppuu venäläinen jääkiekko pääsarjatasolla, ja silloin se vaan yksinkertaisesti tyssää siihen hetkeen, joten mä en välttämättä ottaisi nykymaailman taloustilanteessa sellaista riskejä, että mä lähtisin leikkimään venäläistä rulettia rajan taakse mun SM-liigan joukkueella. Kuitenkin kaikki asiat olisi silloin uudella tavalla, olisi verotusasiat, menisi tulot uusiksi, menisi tulorakenne uusiksi, menisi lähdepä matkustamaan lentokoneella vaikka johonkin Amuria vastaan vieraspeliin, niin se on sama kuin sä lentäisit koko maapallon kerran ympäri, joten en usko, että SM-liigan joukkueet lähtee, enkä myöskään toivo. Mä toivon, että ensinnä tehdään SM-liigasta parempi sarja ja sit lähdetään kurottelemaan jotain kirkkaampaa hedelmää jostain naapurista, jota ei välttämättä silloin enää ole olemassa, kun tämä SM-liiga nousee jaloilleen. Ja sitten kun se, että joku Tšeljabinskin traktor tulee pelaamaan mahdollisesti vaikka siihen Hartwall-areenaan, niin siellä semmoinen 5-6 000 ihmistä olisi katsoa niissä pelejä. Että silloin ei varmaan niin voisi enää perustaa pääsylipputuloille yhtään mitään. No ne muutenkin ne pääsylipputulot voisi olla niin kuin itikan paska, pieni merkityksen juttu. Ja ei siis, siellä ei ole mitään syytä, siellä ei siis velvollisuutta tehdä voittoa KHL:ssä. Joo, ja no ei ole. Ja sitten mä vielä otan siihen kiinni, että mä en näe edes sitä, kun nämä Kummolat ja Harkimot on sitä Eurooppa-ideaansa pyöritelleet. Että kyllä jääkiekko on niin pieni laji, että se toimii lähinnä niin kuin lokaalisti, paikallisesti hyvin. Viimeinen kysymys, ja kännykkä menee taskuun siltä osin. Mahtuuko Ilari Mellart, eli KIFK:n jättiläispakki kevään MM-kisojen joukkueeseen, kysytään? Otteet siinä loppukaudesta alkoi vähän olemaan semmoisia niin kuin ailahtelevaisia, että mun mielestä ei, mutta tietysti sitten kun siihen panee jonkun raitin pakin oikealle ja Mellart siinä vasemmalla, mutta vastaukseni on, että ei. Jukka Jolonen tarvitsee takalinjoille tiettyä luotettavuutta. Mellart parhaimmillaan edustaa just sitä, että tiedetään, kun laitetaan pelaaja kentälle, niin silloin valmentajan pitää tietää, mitä se pelaaja laittaa sisään siihen panoksen, siihen ottelun kulkuun nähden, niin mä sen takia vaan puolan Mellartin valinta on se, että hänestä tietää, mitä tulee tapahtumaan, kun taas valitset jonkun Anssi Salmelan, että voi yhtään, ei se ole ihan herran hallussa, mitä sieltä tulee, ja hän voi olla samaan aikaan sentteri, laitahyökkäjä, pakki ja maalivahti ja takata vaikka jonkun jenkkipelaaja sairaala ja näin poispäin. Eli Mellart on kuitenkin virheineenkin tasapainoinen jääkiekkoilija ja urheilija, ja sen takia mä puolan Mellartin valintaa. Joo, tietyllä lailla semmoinen vähän niin kuin köyhän miehen Ossi Väänänen, ja kyllähän semmoiset pelaajat toimii siinä meidän pelissä. Rikkaan miehen Ossi Väänänen just tuli Veikkaan mukaan iso jättitarjous jokereiltakin, joten rikkaan miehen Ossi Väänänen. Okay. No niin, homma paketissa Twitter-tuokio käyty läpi, ja tämänkin lähetyksen meille ohjasi itse Essi Lyytikäinen, työharjoittelija, urheilulehden uusi tulokas, huippukoripalloilija ja mitä kaikkea. Mutta nyt on vastattu kysymyksiin. Nauttikaa urheilusta, nauttikaa pelistä, kysykää lisää. Menkää pilkille, tehkää jotain, nyt on hieno kevät menossa. Kiitoksia seurasta.